Suomessa sattuu vuosittain arviolta noin 250 000 työtapaturmaa, eli jopa 10% työllisistä. Näistä yli 100 000 aiheutuu työnantajan tapaturma- ja ammattitautivakuutuksesta korvattavia hoito- ynnä muita kuluja, joita kertyy vuositasolla yhteensä yli 330 miljoonaa euroa. Ja vaikka kaikista tapaturmista ei aiheudu suoranaisia vakuutuksesta korvattavia kuluja, aiheuttavat ne työstä poissaoloja, häiriöitä, lisätyötä, viivästyksiä, mainehaittoja ja niin edelleen. Jokainen menetetty työpäivä vaikuttaa koko organisaation toimintaan. Elinkeinoelämän keskusliitto arvioi, että työntekijän yksi poissaolopäivä maksaa työnantajalle 3 kertaa tämän palkan. Arviossa on otettu huomioon tuotannon hidastuminen, korvaavan työvoiman järjestäminen ja menetetyn työajan aiheuttamat ylityöt. Suomalaisella keskipalkalla tämä tarkoittaa yli 400 euroa täysimittaisesta työpäivästä ja yli 2000 euroa täysimittaisesta työviikosta. Arvioon ei sen sijaan sisälly esimerkiksi työtapaturman hoito- ja selvitystyöhön käytettyä aikaa, puhumattakaan pitkäaikaisen poissaolon sijaisuuden rekrytoinnista ja perehdytyksestä. Pysähdy siis hetkeksi ja pohdi, kuinka oma organisaatiosi selviäisi eri vakavuusluokan työtapaturmista. Tarkastellaan asiaa 2 esimerkin kautta. Ensimmäisessä esimerkkitapauksessa työntekijän putoaminen aiheutti vakavan loukkaantumisen. Työnantajalle koitui pelkästään poissaolopäivistä 30 000 euron kustannukset. Toipumisajan pituus ja mahdolliset pysyvät haitat ovat niin tässä kuin useassa muussa tapaturmassa hyvin vaikeasti ennustettavissa. Tapaturma olisi voitu ennaltaehkäistä lisäämällä noin 1000 euron hintainen kaide. Toisessa esimerkkitapauksessa työntekijän päähän putosi painava esine. Työntekijälle aiheutui elinikäinen vamma ja pysyvä työkyvyttömyys. Vakuutusyhtiön maksamat korvaukset nousevat satoihin tuhansiin euroihin. Tapaturma olisi ollut ennaltaehkäistävissä tilaajan ja toimittajan yhteisellä riskien arvioinnilla ja toimimalla tulosten edellyttämällä tavalla. Paras keino on arvioida riskit jo työn suunnitteluvaiheessa. Turvallisuus edellyttää päätöstä, että työ tehdään vasta, kun riskit hallitaan ja työ on turvallista tehdä. Vaaratilanteista kannattaa ottaa opiksi. Niitä tutkimalla voidaan päästä samoihin lopputuloksiin kuin tapaturman jälkeen tehtävällä tutkimuksella, mutta ilman tapaturmista aiheutuneita menetyksiä. Paluu töistä kotiin vahingoittumattomana on jokaisen perusoikeus, jota ei tule vaarantaa. Työturvallisuuteen panostavat organisaatiot ovat haluttuja työpaikkoja. Työntekijöistä huolehtimalla varmistetaan työvoiman saatavuus myös tulevaisuudessa.